Koirien suojukset saivat juuri suuren päivityksen Minecraftissa. Ennen tätä päivitystä koirien suojukset toimivat samalla tavalla kuin ihmisten. Ne vaan vähentää damagea. Mutta tämän päivityksen jälkeen ne kuitenkin estävät kaiken vahingon kokonaan. Paitsi potionit. Tämähän on vähän OP, mutta myös tämän päivityksen myötä nämä suojukset nyt kuluvat. Nämä suojukset kestävät 64 vahinkoa ennen kuin ne menee rikki. Ja ne tulee muuttamaan muotoa, mitä enemmän ne on ottanut vahinkoa. Ja näitä suojuksia sä voit korjata käyttäen skutea, jota sä saat armadilloilta. Eikä siinäkään vielä kaikki, nimittäin koirien suojuksia voi nyt värjätä samalla tavalla kuin nahka-armoreita sekä koirien HP on nyt tuplattu. Eli ehkä se armadillo oli ihan hyvä lisäys, jos tykkää koirista. Lähetä tää video jollekin, jonka täytyy tietää, että